Ja tammalla on jo suitset päässä ihan varmuuden varalta. Sitten asetellaan se hevonen tonne kakkula-aisojen väliin ja mahdollisimman hyvää asentoon. Ja sitten aletaan laittaa luokkia rahkeisiin ja ne kakkula-aisat sinne rahkeisiin kiinni. Tuttavallisempi Suukko. Se on 16-vuotias. Omistaa Marjukka ja Matti Launonen. Ja Suko on vanha ravihevonen, jonka kanssa on alettu tekemään työhommia pari vuotta sitten. Vanhana ravuurina Suko on tottunut, mutta Suko on kumminkin osoittautunut oivalliseksi työhevoseksi nöyryytensä ja sinnikkyytensä ansiosta. Ja täytyy mainita tuosta Matin ja Tuomon ansiosta, niin Suukkohan on kantakirjattu nyt tänä keväänä työsuunnalle Ylivieskassa. Äiti, miksi mä saan ostaa Joo, hyvin näkyy.